Tässä muutama tehokas jumppaliike. Suosittelen tekemään näitä noin 5 kertaa siinä työn ohessa, vaikka kerran tunnissa olisi aivan loistava tavoite. Eli ensinnäkin voisi tehdä niitä pyörittää hartioita ympäri rauhallisesti etukautta. Näin 5 kertaa, olisikohan se vielä 1. Ja sitten toiseen suuntaan. Ja sitten kädestä kiinni, mä vähän peruutan täällä, niin näkee. Ja sitten kallistaa vähän oikealle, hengittää syvään. Ja sitten vasemmalle ja hengitys. Ja sitten vedetään leuka tonne pää taaksepäin, näköisikö näin. Ja sitten tästä eteenpäin ja taaksepäin rauhallisesti. Ja sitten sivulle. Ja ihan sille, että pää kevyesti kallistuu sivulle. Et ei paineta sitä, vaan ihan pään oma paino venyttää noita niskan lihaksia. Ja lopuksi vielä hartiat ylös ja rennoksi. Ja ylös ja rennoksi. Ja ylös ja rennoksi. Ja lopuksi voit vielä pikkasen täältä pyöritellä kasvoja, virkistää kivasti ja laittaa kasvoissakin verta vähän kiertämään paremmin. Ja vähän otsasta. Hyvä. Nyt voit jatkaa töitä.